Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Koe lähtö. Laukkaa lyhyesti kaksi Varjak Face. 9 osallistujaa yhteensä 2 paalulta ja paalulta 1 Bring Me Wine nappaa johtopaikan. Avauspuolikas 22,5. Kärjessä 1 Bring Me Wine. Tuhat metriä 19,7. Kolmas 500 metriä numerolla 1 aikaan 16,3. Kärjellä käynnistyi viimeiset 500 metriä. Tarkistetaan päätös puolikas vielä nauhalta, mutta alustava aika numerolle 1 on 16,9.